Huomenta vaan kaikille pullantuoksuisille kullan mussukoille siellä ruudun toisella puolella. Logitech ja Astro, siis Astrohan nykyään Logitechin tuotemerkki, niin laittoi viestiin silleen, että hei, Astro on tekemässä tämmösen niinku Mandalorian teemaisen headsetin. Te ehkä tiedätte, mä en oo mikään headsettien suurin ystävä, voi puhua niistä pikkusen lisää, mutta mä oon Mandalorianin suuri ystävä. Se on, varsinkin se ykköstuotantokausi oli yksi mun suosikki telkkariohjelmista, mitä on tullut. Mä en oo kolmostuotantokauteen vielä nyt kerennyt, vaikka tiedän, että sekin on juuri tullut ja varmaan sen teemolta tää onkin tehty. Mut ne oli silleen, että hei, haluutko sä tällaisen itelle? Niin mä olin silleen, että no joo, en mä tiedä käytäks mä sitä yhtään mihinkään, mutta todellakin mä haluun. Ja tää tuote on siis saatu Logitechilta ja Astrolta. Kiitos niille. Mä en tiedä yhtään, miltä tää näyttää, mutta eiköhän lähdetä avaamaan. Ja ilmanen vinkki, älkää ikinä avatko millään terävällä jutulla itseäni kohti. Tää on jokainen, siis musta tuntuu, että jokaisessa niinku videossa, unboxausvideossa, niin ne unboxajat kyllä tietää, että miten sitä ei kuuluisi avata. Siis ne avaa sen aina silleen väärällä tavalla. Ja sitten ne sanoo, että älkää tehkö tälleen. Mut toisaalta voin samaistua, kun mä tein itekin nyt sitä. Hei, tää on muuten itseasiassa aika... Tää on ihanan semmonen niinku... Tiettäkö Mandalorianin metallinen? Mä en tiedä mikä se virallinen väri on tai silleen, mutta tää on kyllä ihana Mandalorianin metallisen värinen. Ja kysehän on tosiaan A30-sestä, eli muistin oikein. Sinänsä hyvä saavutus multa. Mä oon varmaan pari minuuttia tässä nyt lukenut tätä takakantta sen takia, kun mä en oo tosiaan tehnyt ihan kauheasti mun duunajani tästä niinku taustatöitä siihen, että mitä tää headsetti nyt oikein niinku lähtökohtaisesti siis sisältää, mitä tän ominaisuuksia on. Mä en oikeesti yhtään muista. Eiköhän ne selviä, mitä tässä on takakannesta aika paljon jopa selvis lähty. Miten tää nyt aukeis? Mä revin tuolta ylhäältä tämmösen jutun, kun siinä selkeästi oli, että revit tää, mut... kyllä se sit vaan liikkuu täydellistä. Siis täytyy sanoa, että pelkkää niinku A-plussaa tästä paketoinnista. Vaikka ei niinku tuote erityisemmin kiinnostaiskaan, niin mä tykkään silti availla yleensä paketteja, koska se on yleensä hauskaa. Varsinkin jos firmat on jaksanut panostaa niiden paketointiin. Sitten itse headsettiin. Niin se tulee tällaisessa keississä, joo, ja täällä on vielä niinku... Mä en edes yritä sanoa, että onks tää jotain niinku Mandalorian planeetan alkuperäistä kieltä. Koska minä en tiedä. Enkä yritä nyt saada itseni naurualaiseksi, vaikka tietysti jotkut hardcore Star Wars-fanit pystyy kertomaan mulle ton kaiken ja sanoa, että mä oon jo nyt asettanut itseni naurualaiseksi. Paketissakin löytyy tää kyseinen logo. Tää on kyllä kiva, että tulee tämmönen kuljetuscase, vaikka mä en nyt ite tiedä, että kun mä ite en kuljeta mun headsettejä ihan kauheasti yhtään mihinkään, niin niin tarviiko niitä siis silleen mihinkään, mutta ei kai sitä haittaa oo. Tää on tosi metallisen näköinen, mutta Kalinastakin kuulee, että kyllä tää tosi muovisen tuntunen on kuitenkin. Mä en oo ihan varma, että mitä tää niinku kuvittelee esittävänsä. Tuntuu silleen tyhmältä, kun tuntuu, että mä missaan joku suuren referenssi, minkä mä haluaisin tietää, että mitä se meinaa. Tuolta oheiskääräisen paketista tosiaan löytyy 3,5-millinen audiopiuha. Perus auksi. USB-C laturijohto, joka on niinku halleluja. Sitten kans tämmösen metallisen värinen dongle, minkä saa siis ilmeisesti kiinnitettyä varmaan sekä... Millä laitteella tää toimii, tää versio? Okei, mä oletan, että tää on pelkästään PC:tä varten tää dongle, jos haluaa käyttää PC:llä langattomasti. Toki tuolla 3,5-millisellä portillahan siis tätä laitetta saa käytettyä kaikkien konsoleidenkin kanssa. Ja Xboxille näyttäisi olevan, että sille saa myös jonkun tällaisen langattoman donglen, mutta se ei ole tämänä ja se on erikseen. Ja sitten viimeinen oheiskrääsä on irrotettava mikrofoni, mikä menee tänne alle jotenkin kiinni. Noin! Siitä löytyy oikein niinku slottikin sille. Näihin ohjekirjoihinhan minä en jaksa koskea, koska se ohjekirjojen lukeminen on niinku luovuttamisen merkki. Jos mä kuitenkin luen tätä paketin takaosaa täällä oikein, niin tästä pitäisi löytyä tästä myös joku sisäänrakennettu mikrofoni. Eli tätä ei ole pakko käyttää. Toki silloin, kun sitä pelaatte vaikka kavereiden kanssa, niin luonnollisesti te haluatte käyttää tällaista erillistä mikkiä, mikä kiinnittyy tähän näin, koska mä oletan, että tämän äänenlaatu on hiukan parempi. Jos käytätte sitä sisäänrakennettua, niin... Kaverilla varmaan menee vähän hermo siihen, että se kuulostaa siltä, että huudatte jonkun betoniseinän läpi niille jotain. No en nyt tiedä, mä voin testata noin kohta, mutta... joo. Ja tää on muuten cooli, että tässä lähtee nää sivupalkit täältä irti. Nää pystyy vetämään, ne ollaan magneeteilla kiinni tuolla noin. Sieltä löytyy pikkusen lisää Mandalorianin...
tekstiä. Eiköhän mä aloita nää seuraavaksi vielä nopeeseen, pikaseen testiin ja katsotaan, että onks näistä yhtään mihinkään niinku hienon designin lisäksi. No eipä toi testailu mulle oikeastaan mitään uutta informaatiota silleen varsinaisesti tuonut. Kuulostaa headseteiltä. Ja mitä mä tolla tarkoitan, niin nä en oo vielä mun elämän aikana törmännyt yhteenkään headsettiin, joka oikeesti kuulostaisi edes niinku hyvältä. Tänkin äänenlaatu on hyvin kapea, vähän nuhjusen kuulonen ja soundsetsi on huono. Eli semmoset kaikki tyypilliset ongelmat, mitä kaikissa muissakin headseteissä on. Kuitenkin ei headsettejä, ja olettaisin, että suurin osa teistäkin tietää, että ei headsettejä osteta niinku äänenlaadun takia, vaan sen takia, että nämä on todella käteviä. Ja niin on tämäkin. Tämä on itse asiassa jopa poikkeuksellisen kätevä. Tästä nimittäin löytyi semmoinen positiivinen ominaisuus, että tämä voi olla yhdistettynä samaan aikaan sekä 3,5-millisen kuulokeportin kautta, 2,4 GHz signaalin kautta, eli siis niinku langattomasti PC:hen, ja langattomasti Bluetoothilla. Joka siis meinaa sitä, että mäkin tossa kun mä venasin, että mä pääsen Battlefield-matsiin, niin pystyin kännykältä avaamaan TikTokin ja scrollailemaan niinku TikTokia ja äänet tulee suoraan tänne näin. Mikä on siis hyvin kätevää ja voi olla monelle niinku tosi positiivinen odotettu ominaisuus. Tän nappulat on kanssa aika kätevät. Niitä ei oo kauhean paljon, mutta ei niitä oikeastaan tarvi ollakaan. Tässä jotain säätöjä pystyy tekemään myös ilmeisesti jollain mobiiliäpillä, mutta niin. Jos sulla on yksinkertaisesti huonot ja halvat driverit sun kuulokkeissa, niin se, että sä pikkusen tuunaat niitä, niin ei se mitenkään taiallisesti tee niistä superhyvää, mutta varmasti parantaa pikkusen äänenlaatua. Mistään superyksityiskohtaisesta tiedosta en nyt lähde pölisemään, kun en oikeastaan tiedä, ei mitään hyvä kauko näiden akku kestää, eikä sille ei ole niin väliä. Mun päähän nää ei sopinut mitenkään kauhean hyvin. Mä tunsin, että nää alkoi jo pikkusen puristaa mun päätä. Mä en ehtinyt edes tuntiakaan pelata. Joka on tietysti erittäin iso juttu, että jos headset ei sovi sun päähän, niin sun ei kannata käyttää sitä headsettiä, vaan kannattaa käyttää jotain muuta. Mutta mun pää on tietysti eri muotoinen kuin jokaisen teidän pää, joten hommatkaa semmonen, mikä sopii itselle. Ja olisi tosiaan hyvä varmaan pyörittää pienet mikkitestit teille, jotka olette kiinnostunut. Niin, tässä tulee tää sisäänrakennettu mikki, mikä löytyy tosta. Siis tää sisäänrakennettu mikki kuulostaa kirjaimellisesti tällaiselta. Mä en oo koskenut tähän ääneen millään tasolla. Mä en tiedä yhtään, että missä kohtaa se on loppu. Mä en ole varma, kuinka pitkän testin mä tein, mut siis... ja nyt tulee mikkitesti puomimikrofonista. Ja tässä on puolestaan tää puomimikrofoni. Ei kyllä täysin rehellisesti sanottuna tääkään ole kauhean ihmeellinen, mutta hoitaa hommansa. Eihän nää yleensä oo. Noni, eiköhän se ole varmaan siinä. Ei ollut kyllä nämäkään kauhean ihmeelliset. Ikävä kyllä. Pienenä yhteenvetona tähän näin, niin mä en ikinä pysty suosittelemaan headsettien hommaamista äänenlaadun takia. En kuulokkeiden enkä mikin äänenlaadun takia. Kuitenkin headsettejä hommataan niinku kätevyyden takia, ja tää on jopa poikkeuksellisen kätevä setti, koska tästä löytyy erittäin toimivat ominaisuudet, ja kaikki on niinku helposti saatavilla. Sen lisäksi tää on ehkä siisteimmän näköinen headsetti, mihinkä mä oon törmännyt. Mä ainakin itse tykkään tästä väristä aika paljon, ja mä tykkään tosta mandarinien teemasta, ja se ei oo niinku kuitenkaan yliampuva ollenkaan. Joten niinku siinä mielessä tykkään. Mutta joo, en mä mitään arvostelusettiä oot nyt heittämässä tästä. Tää oli vaan tämmönen pieni kiva video. Unboxaus-kokemus oli kuitenkin kans erittäin positiivinen, mikä oli mulle ehkä tärkeintä, koska mä veikkaan, että nää tulee pysymään mulla vaan kaapissa nyt seuraavat 5 vuotta, kunnes mä muistan niiden olemassaolon seuraavan kerran. Joo. Hei, ja tää pakettikin oli muuten erittäin jees, kun tääkin oli kustomisoitu. Mä en tiedä, miten mä tässä kohtaa lopetan tämän videon silleen kivasti